Hautaholvi. Tuli muuri vastaan! Väistä! Sattuiko? Ei sattunut. Vau! Hei! Näyttää ihan Matrixenältä! Seinäkirjoitusten mukaan me ollaan Aztekien hautakammiossa. He olivat alueen ekoja asukkaita. Apteekitko? Aztekit! Aztekit! Ihan sama. Meidän pitää löytää uloskäynti. Ja kirottua apteekkari! Kutsunkin sinua vaariksi! Ihan turha paikka. Aletaan kalppia. Miksi syleilet sitä? Kadotin unileluni, niin ajattelin nukkua tämän kanssa. Taas täysi hukkareissu. Oltiin niin lähellä vapautta, mutta se temppeli pilasi kaiken. Hyvää yötä, vaari. Vapaus. Joe! Papyrus käänsi sen! Se on kartta! Se vie Aztekien kuninkaan Quetzalcoatlin hautaholviin! No entä sitten? Siellä on salainen uloskäynti! Uloskäyntikö? No nyt kiinnostaa. Kuka se siinä? Baarihan se siinä. Entä tuossa? Brigitte-täti! Älä leiki piiskalla. Uskomatonta. Hönö löysi uloskäynnin. Mihinkäs nyt? Kartta käskee seuraamaan punaisia nuolia! Mihinkäs nyt? Kartta käskee seuraamaan... Ihan kohta perillä. Enää pari loikkaa. Uudestaan! No eikö ollutkin hauskaa? Jee, uusi peli! Mikä tuo sitten on? Se näyttää joltain keskukselta! Näemme kyllä, mutta mitä se tekee? Se näyttää pianolta.
Averell, olet Nero. Me karattiin! Hälytys! Daltonit yrittävät paeta! Pysäyttäkää heidät! Miten me päästään alas täältä? Nyt jäätte nalkkiin, Daltonit! Eikä jääty! Hyppäsivät! Umpikuja! Teidän on sama antautua! Johtaja, entäs ne Daltonit? Antaa heidän juosta. He tulevat alas, kun väsyvät. Entä jos eivät pääse alas? No sitten nauramme makeammin. Ei hätää! Me löydetään! Uloskäynti!